Tervetuloa Mad Cook kokkiohjelman pariin makumatkalle maailman yrjöttävimpiin keittiöihin. Miksi sonnin siitin on toisille herkku ja toisille kauhistus? Miksi itikkain imailua katsotaan meillä päin kieroon, mutta poroa saa skruudata kaikessa rauhassa? Siihen jopa kannustetaan. Kenties siksi, että ihmiset studaavat tuntematonta. Asioita ja olioita, jotka luonnostaan vastustavat luokittelua. Kun näitä pirullisia misfittejä sitten ryhdytään lähestymään ruokailutarkoituksissa, ollaan jo sellaisen outouden ja toiseuden äärellä, että oksat helvettiin. Ja toisaalta, mitä tutumpi, sitä tavumpi. Uskallappas kajota haarukallasi siihen, mikä tässä kulttuurissa koetaan lemmikiksi, niin voi sitä tukarointia ja nillityksen määrää. Ja toisaalta, meille ei sitten tuota lainkaan tunnontuskia, popsia, miljardille hindulle pyhää lehmää. Kilahtaneen muonalukkarin luennon aiheena tänään on äärimmäinen sapuska. Miksi pitäisikään ymmärtää, hyväksyä, saati sitten kokeilla sitä, mikä jossain Huitsin Nevadassa erilaisten uskomusten, olosuhteiden, joku voisi sanoa jopa puhtaan tietämättömyyden vuoksi käsitetään ravinnoksi? Syy on sama kuin matkustamisessa. Skruudaaminen on kulttuurivaihtoa parhaimmillaan. Tahim! Ledit! Todellista osanottoa ihmisyyden moninaisiin eri muotoihin. Esimerkiksi Aavan meren tuolla puolen jossakin on maa, jossa miljoonat ihmiset pitävät seuraavaa ainesosaa luonnonmukaisena ja terveyttä edistävänä, kun taas täällä pohjan perukoilla se koetaan iljettäväksi ihmiskehon jätteeksi, suoranaiseksi kuona-aineeksi, jolla ei ole missään tapauksessa mitään asiaa kyökin puolelle. Hyvät naiset ja herrat, tänään hullun keittiömestarin laboratoriossa muinaisen ajurveedisen terveydenhoitojärjestelmän mukainen shivambu, eli oman virtsan nauttiminen terveys- ja terapiatarkoituksessa. Jo ihmiskunnan aamuhämäristä saakka kusella on ollut oma paikkansa lääketieteessä. Muinaiset roomalaiset kurlasivat striddalla pitääkseen hampaansa eli leegonsa hohtavan valkoisina. Juo vettä omasta ruukustasi, käytä oman kaivosi raikasta juomaa, seisoo Bibliassakin ja islamin uskossakin käsittääkseni kehotettiin imailemaan kameelin kusta, kun taas Kiinassa poikalasten pissalla lähti puute ja kärsimys. Nykyaikana taas tiedetään Madonnan muun muassa kuseskelevan omille kintuilleen jalkasilsan ehkäisemiseksi. Se on siis hyvin trendikästä puuhaa, joten kaikki hipsteritte siellä kotisohvilla aamupissaa vaan kehiin, sillä eihän ole mitään uskottavampaa kuin niiden paksujen pokien lisäksi kaulassa heilahteleva, kunnon kusessa marinoitunut flowfestaripassi. 70-luvulla Intian pääministeri Morarji Desai oli suuri virtsaterapian puolesta puhuja. Häntä lämmitti kovasti ajatus miljoonista köyhistä kuosittamassa nälkiintynyttä ilmiasuaan omalla ureallaan. Tälle posselle, kun kalliit lääkäripalvelut eivät olleet vaihtoehto. Intialaisen terveystiedon mukaan stridan dokailu kuosittaa paitsi vastustuskykyä myös monia sairauksia allergiasta astmaan, tulehduskivuista hedelmättömyyteen tai aina diabeteksestä depikseen. Syövästä ja pumpputaudeista tahi lenssusta tahi kihdistä nyt puhumattakaan. Tämän ajattelutavan mukaan pissi ei ole uloste, vaan kokoelma kehon käyttämättä jättämiä ravintoaineita, vitamiineja, hormoneja, entsyymejä, vasta-aineita, joita et muualta saa. Ja pikkuvinkki yökyöpeleille. Virtsan luontainen pimeä hormoni eli melatoniini on huipussaan 2 aikaan aamuyöstä, joten jos pasikukko valvottaa, sillä se lähtee millä on tullutkin. Tämänkertaisen Mad Cook-aterian valmistus ei voisi olla simppelimpää. Voidanheittohan meille kaikille tuttua puuhaa, niin vanhoille ukkeleille, jotka koittaa sitä kuivasta kepistä tihrustaa pientä pisaraa, kuin niille pienille pissaliisoillekin, jotka kusikummiensa kanssa juovuspäissään kyykistelee tuolla pitkin porttikonkeja. Astia kannattaa kuitenkin valita keihäheittäjän mukaan, eli ei mitään kahvikuppia kannata sellaisella onnea kokeilla, vaan isorakkosimmille vähintään tämmönen 1,5 litran virvoitusjuomapullo. Meidän tapauksessa tullaan käyttämään riittävän kokoista aromilasia. Ainakin itselläni on luutunut tiukasti kanisteriin se sosiaalinen sopimus, ettei ihmisen nyt yksinkertaisesti vain pidä omaa virtsaansa sisäistää varsinkaan nyt nauttimistarkoituksessa. Ollako vai eikö olla lammas? Kas siinä pulma. Vaikka kerran eräs yömustassa pujassaan riehaantunut Agoribaba saikin yllytettyä minut hörppäämään tätä elämän nestettä.
Mutta nyt ollaan kliinisissä koeolosuhteissa. Epäalttiina vaikutuksille ja vailla hybriksen häivääkään. Joltisenkin kuin veemoittavaa siis. Siirrytäänpä kyökin puolelle. Madventuresin virallisena skeptikkona ja uskomuslääkinnän dissaajana joudun tällä hetkellä lähinnä kuumottumaan tästä tulevasta terapiasta ja erityisesti Stridan kittaamisesta koituvista sivuvaikutuksista. Tiesitkö näistä tunna? Pahoinvointi, oksentelu, ripuli, kuume. No niin, paskapuheet sikseen. Pelle on totuuden aika. Niin se taitaa olla. On siis aika selvittää, pitääkö vanha hindulainen termi puhdas vesi paikkansa. Kumpi meistä on kulttuurisen yhteisymmärryksen nimissä huivinsa vetävä tämän toistaiseksi vielä virtsarakoissamme muhivan ja siellä kehkeytyvän holistisen hivenainekokteilin ja urofagisen ihmejuoman. Joogamiehenä monenlaiseen tuomitsemattomasti suhtautuva Tuomas vaiko minä? Kaikenlaiseen piiperrykseen siimaa antamattoman järkähtämättömästi suhtautuva minä. KSP sen ratkaisee. Noniin, antaa mennä. Hyvä. Ei vittu, nyt. Nyt. Tilastot tulevat murtumaan. Noniin. Voitto. 1, 2, 3. 1, 2. Ei saatana! Miten se aina menee näin? Taktiikka petti. Miten se aina menee näin? Perkele! Muna käteen. Luovuta mulle tää vuoro. Mä oon tehnyt tän sulle aikaisemmin. Mä oon antanut sulle vapaudut vankilasta kortin. Okei, lupaan antaa vapaudut vankilasta zetin, jos... No niin, kaikki lihansyöjät ja muutkin pellet. Luupataanpa hetki piirrettyjä. Muutama vinkki matkustavaiselle herkkusuulle. Oksennusreaktion tullessa purista vasemman käden peukalosi lujasti nyrkkiin. Jännitä vatsamuskeleitasi tahi hymyile. Suolalla voi kätevästi turruttaa makuaistinsa. Turruta hajuaistisi. Polttavuuteen piimää. Olet säilyttänyt kasvosi ja välttänyt isänmaasi häpäisyn. Luovuta mulle tää vuoro. Mä oon tehnyt tän sulle aikaisemmin. Mä oon antanut sulle vapaudut vankilasta kortin. Okei, lupaan antaa vapaudut vankilasta zetin, jos annat mulle sen jossain todella kovassa paikassa. Oh, yes! Noniin, okei, hyvä. Muistakaa tämä. Maalitaulu. Tähdennetään nyt sit vielä, että Tunna saa tässä nyt sen verran armoa, että se kultainen suihku, joka kurkusta kohta pian sinulta kulahtaa, on nimenomaan se oma kepillinen. Tämähän on koko intialaisen virtsaterapian idea. Eli kun kroppa ei ole pystynyt ottamaan safkasta käyttöön kaikkia niitä ravintoaineita, niin nyt sitten viimeistään toisella filtteröintikerralla niin sanotusti sen pitäisi onnistumaan. Oli niin tai näin. Siinä on sulle kusen alkukaarelle ja loppukaarelle. Ja kusen keskikaaresta tähän aromilasiin tulet ottamaan ne kaikkein parhaimmat ravintoaineet. Tajut sä, että tällä hetkellä sua kusetetaan? Yes. Hirvittävä määrä! Meitsi on nyt kirjaimellisesti kusessa. Todellakin. Siirrytään kirkkaampaan saliin siitä. Ensiksi vähän pyöritellään, että viini saa vähän ilmaa. Sitten otetaan ensimmäiset bukeet. Ei todellakaan diipihkö, ei missään nimessä. Täytyy sanoa, että ehkä hieman tallinen on. Mineraalinen, sitä ainakin on. Sanoisin, että esimerkiksi väriltään, niin mä oon aika tyytymätön tohon väriin. Mun mielestä on ihan liian mildin näköistä. Tässä niin näkyy se, että sä oot valmistautunut tähän juttuun. Sä oot blandannut sun kusen. Niin sanotusti tässä mennään niin dopingin puolelle. Ootko Hiihtoliitosta kysynyt kenties neuvoja tohon kusen lantraamiseen? No niin, turpa kiinni kusipää. Vivahteikas. Sitä se on. Istutaanpas pöytään. Vivahteikas, no istutaan. Istutaan nyt lasillisille sitten, juu. No niin, mutta nyt höpinät siksi ja alapas juomaan sitä. Mikään ei ole tämän jälkeen samaa. Ei mikään. Bom Hindustan!
Täytyy sanoa, että noi laattareaktiot tuli varmaan ihan niinku vaan siitä ajatuksesta, mutta maku on aika mineraalinen, rehevä, ilmava. Nyt tää rupee itse asiassa ilmava. Niin kuin hieno viini, se rupeaa se ilmava. Mitä pidemmälle me mennään, niin sä löydät erilaisia vivahteita sieltä. Se on hyvän viinin merkki ja se on myös hyvän kusen merkki. Avautuuko? Itse asiassa tästä rupeaa dikkaamaan. Haluatko teisti? No en todellakaan. Mut mä ymmärrän ihan hyvin, minkä takia tätä juodaan. Tämähän on lääkettä. Tää on täynnä vitamiineja ja muuta. Perkele. Oikeesti tuntuu jo todella paljon niinku voimakkaammalta ja paremmalta fiilis. Määrään teidät kaikki striidaamaan aamulla. Muistakaa, vain keskistriida. Unohtakaa niiden lääkeyhtiöiden tukeminen ja heittäkää kepillinen. Niinpä. Vain stedaamalla voi snaijata. Laajentakaa niitä horisonttejanne, sanoo flipannut keittiömestari. Kiittää ja kuittaa. Bam! Vasta louvoo!